jälkeen tuhannen saapui sen ajometrin. Mies avaa Opelin konepellin. Tiellä seisoi harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli. Akku hapon käyry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel tyskäisee. Kaiva kännykkä ja soita päksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Kulkijat katsoivat kummissaan, ottokuski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta Opeliahan ei käyntiin saa. Hikikarpaloita näkyy otsallaan, kuka käski mennä Opelin ostamaan. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kohmeisin sormikulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseeltä konsanaan. Mutta, mitä tähän sanoo Opel-kuljettaja itse? Kun kaasuja tulee sieraimiin, öljyt valuvat maantie viemäriin. Osia vielä osien jälkeenkin, merkkiliikkeessä siihen laitatin. Kuka sanoi, että osta Opel jo, olen typerä ja arvaa surenko. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kahmeisin sormikulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseestä konsanaan. Siitä kun sanoo.